se on puoli matka. Urheilusjousmitaali pitäisi antaa kyllä Marinerin vanhalle 2 tahtia. Hyvin on pelannut moottori, ei voi moittia. No, ihan vakiopaikoillahan tässä ollaan. Nyt ei kyllä varmaan pysty mitään ihmeellisiä alkaa suunnittelemaan, kun tuo liikkuminen sen verran hankala. Vähän meinaa tuulla tuolta. Ihan semmoinen pieni vire. Otan kuitenkin laskea tämän verkon nyt tältä syvältä päin. Tämä saan tähän tuota, ettei tuu niin työläs tästä työntämisestä. Noin, siitä se lähtee. Sen verran vettä. Tähän pystyy laittamaan pikkasen alavamaan verkon tähän alkuun. Tosiaan nyt ajatuksena se, että kun te vesi täällä kuitenkin, tai jäät on lähtenyt täältä niin paljon myöhemmin kuin tuolta lahtivesiltä, niin ajatuksena se, että se ahven olisi täällä vielä aktiivinen. Sitähän tässä haetaan. No, tää on hienoa tänne aina tulla, että kyllä tää aina tämä kalastussessio on sillä tavalla niinku kruunaa, että vaikka nyt ei sitten mitään tuliskaan. Mutta nyt täytyy kyllä olla tarkkana tämän olosuhteen kanssa, että se voi olla, että nämä verkot saattaa joutua hakemaan jo pois sitten tänä iltana, että jos ei huominen keli on niin epävakaa, että tänne kannattaa lähteä sitten riskeeraamaan. Että oi, siinä on ensimmäinen verkko. Onneksi pysy keli vielä tämmöisenä. Niin, toinen paikka ihan samalla lailla kuin tuo eka. Pikkusen taas näyttää väreilevä tuo järven pinta. Otetaan tämäkin näin päin. Tässä on vettä aika paljon vähemmän kuin tuolla. Alavampia yhtään. Joo, siinä on 3 metriä vettä. Hyvä. Hyvä tommonen ahven korkeus. Täällä se tietysti sitä taimentakin voi liikkua näissä vesissä. Hyvä tämä keli tietysti laskea verkot, mutta tämä ei niinku kalan pyyntikelinä. Tämä ei ole paras mahdollinen, että semmoinen lepposaa tai kalan kulun kannalta. Lepposaa semmoinen tuuli ja vesisadekin, niin monesti parempi kalakeli kuin tämä. Semmoinenhan tästä pitäisi nyt tulla sitten. Pysyisi vaan ne tuulet sillä tavalla maltillisina, että pääsis järkevästi käymään täällä katsomassa nyt. Paras tässä olisi, jos saisi nämä verkot aika pian siulattua läpi. Nämä kuitenkin sen, taas sen kovien tuulien jälkeen tuo vesi on varmasti aika sekaisin. Voi olla, että ne on aika pian sotkussa nuo verkot jo. No niin, tästä lähtee 3. paikka. Ihan samalla lailla kuin nämä muutkin, niin ihan tästä matalasta rantavedestä tuonne syvempää vettä kohti, tässä kävettä.
vettä ihmisen paljon ole. No niin, nyt on viimeinen paikka. Nyt mä teen jotakin vähän erilaista. Mä oon normaalisti lähtenyt joko tuolta saaren rannasta tai tuolta saaren rannasta. Mutta nyt minä lasken tähän keskelle. Monesti tuota, mitä tästä nyt on saanut kalaa, niin ne on tullut tästä pikkusen keskemmältä. Elikkä ei ihan tuolta rannoilta, vaan tästä keskeltä. Ja nyt mä ajattelin, että kokeillaan nyt niin, että pannaan tämä koko tuota jataa nyt tähän keskelle, eikä laiteta tuonne ranta matalaan ollenkaan. Toki tietenkin siellä, jos täällä ahven on liikkeellä, niin hyvin todennäköistähän on, että ahventa tuolta rannastakin saisi, mutta tästä on mennyt muun muassa viime vuonna sitä isompaa ahventa, sitä meni pikkusen tästä syvemmältä veeltä. Niin tuota, katsotaan miten käy tämmöisellä systeemillä. Oi se menee kivasti. Joo, kivasti sai kyllä nämä verkot nyt tänne. Toivottavasti tuo keli on pikkasen parempi kuin mitä luvataan. Niin saisi pitää nämä noin vuorokauden näitä verkkoja. Niin se kyllä näyttää sitten, mikä tämä tilanne tänään on. Pikkusen tässä on syvempi kuin ajattelin. Että olisiko pysynyt siinä 4 metrissä, mutta ei se mitään. Kokeillaan nyt näin. Se on kahvin paikka tämän jälkeen. Saan nämä verkot tuonne kunnialla. Kahvin paikka ja kotimatka. Aika pitkä tuo matka ajallisesti. Ajallisesti tuolla pikkumoottorilla. Kävi taas perinteiset. Kaikki sääennusteet tuli tarkkaan katsottua, niin 1 ja 2 metriä oli tuulen lupaus, mutta kyllä se näissä epävakaissa sääoloissa niin sen tietää, että se ei sitä välttämättä ole. Siinä varmaan tuo paikallinen matalapaine tuossa pyörittää nyt tätä tuulta. Reitti piti kuitenkin vaihtaa, kun tuota, ei kuitenkaan ihan tuonne. No niin. Suoraan pois.
tästä tulee niin vaikeeta. No niin, siitä se lähti. Eipä se ei mene tuo keli vielä. Hankalassa sivutuulessa nuo muutkin verkot, että täytyy ehkä pikkusen tuossa otella sitten kelin parantumista. Eipä ole tässä 4 metrin vedessä kuitenkaan. Kala on ollut liikkeellä. Haukihan se on laittanut tämän nyt solomulle pitkältä matkalta. Iso on hauki. Nyt joutuu pikkusen aikaa. Täällä vesialueella, niin ja se monesti tuo tasainen tuuli 3-4 metriä, niin eihän se vielä on välttämättä mitään, mutta sitten kun tämä tulee puskasta, niin täällä monesti tämä tuuli on sitten raju. Ja nytkin on tosiaan semmoinen, että jos tietää, että tämmöinen tuuli on tulossa, niin ei tulisi lähettyä. Että kyllä tässä on tietenkin näillä epävakailla keleillä aina tämmöinen riski on olemassa. Ei ollut tämä paikka semmoinen, niin kuin mä ajattelin. Nyt tulee tuommoinen yksi ahven. Joku kiinni irronnut. Kylläpä puhaltaa pahasti. Joo, se taitaa. Joo. On nyt kyllä kova tämä tuuli. Siihen mitä luvattiin. Yhdet verkot on kyllä ihan tuossa tuulessa, mutta kunhan saa vaan nyt nostettua pois. Ja tää on kuitenkin aina mielenkiintoista on tänne tämä homma. Vähän niinku tämä ensimmäisen sesongin osalta päättää. Kyllä minä odotan, että näissä 3 paikkaa, mitä tässä on, niin joku iso ahven olisi mennyt. Tähänkin laitettiin niin hirveästi sitä löysää tähän verkkoon, että kyllä tämä yleensä tämmöisen reissu jonkinnäköisen palkinnon saa. Ja onhan tuossa jo pari hyvää ahventa tullut, että ei täältä ihan tyhjää ole ollut. Ei, kyllä se aika löysällä on tuo verkko. Mä ajattelin, että tässä Pekkala olisi voinut olla.
ole kiristynyt verkko. Minkä se tälläkin? Tälläkin se kutu sitten kuitenkin meni niin nopeasti ohi, että kyllä tässä, jos ei tälläkään paikalla ahminen liikettä ole, niin näin täytyy kyllä todeta. Oh, katsotaan nämä läpi, ennen kuin aletaan mittaan. Lopputuloksia julistaa. Hiljasta on kyllä. Siinä joku on ollut todennäköisesti, mutta eipä ole pysynyt. Ei ole pysynyt. Arvotukseksi se. Nyt siellä joku isompi kala. Isompi kala tempoa. Ei ole päässyt irti. Niin se on isompi hauki. Ja se on kyllä jo iso hauki. No, kohtalaisen hiljasta on. Hauki. Tää on tietysti odotettu, että näitä haukiakin menee. Mutta kyllä tässä nyt oletus oli, että tässä sitä myös ahventa olisi ollut. Mutta eipäs ole. Siinä vielä ihan päässä on. No siinä on vaan yksi. Kaksi. Ja on kolme. Noniin. Sehän tarkoittaa sitä, että reissu on pelastettu. Ja on mätikalla. Joo. Tai sitten mä oon moitikalla. Ottais tämä pienempi ahven pois tästä ensin. Sinne menne. Noniin. Ihan päässä. Viimeisellä parilla metrillä. Samalla lailla kuin tuolla edellisessä paikassa. Ihan heti tässä alussa. Joo. Se on kilo ahve. Ihan pikkuinen paja. Hieno kala. Pikkusen tämä keli ehkä tästä pehmeni. Hyvä näin. Tää vielä aaltoa mahtuu tulemaan, mutta ei oo enää niin ärjyvän näköinen. No niin, katsotaas tämä paikka.
No, ollaan tyytyväisiä, jos joku hyvä kala siitä tulee. Mutta kyllähän tää nyt on jo ihan selvä, ettei tää samanlaista ole niin kuin se oli viime vuonna täällä Särkävesillä. Hyvin, hyvin erilainen vuosi, vaikka ajankohta on niin kuin käytännössä sama. Mutta jospa sieltä joku tulisi semmonen kala, joka vielä sitten suut vetää messingille. Mutta se täytyy sanoa kyllä, että tämä olosuhde oli kyllä nyt oli kaiken kaikkiaan hyvä, vaikka nyt tätä tuulta oli tässä alkuvaiheessa varsinkin. Eli hyvissä olosuhteissa sai laskea, verkot sai hyvin veteen ja sitten tuli vähän tuommoinen, vähän tuuli nousi ja tuli vähän vesisadetta ja kaiken kaikkiaan niin kuin minun mielestä hyvä kalastuskeli. Että ei jäänyt kyllä olosuhteista tämä homma kiinni. Että jos kalaa ei ole, niin syyt on sitten ihan muualla. Tää sivuu tuulta nastattaa, mennäänpä se. Katso vähän tuota aaltoakin, minkälaista aaltoa sieltä tuo nostaa. Että jos joku korkeamman aallon tuolta laittaa, niin pitää varautua kääntymään tuota perää tuonne. Joo, hiljasta on. Näin se on nyt. Niin, että nää huomattavasti syvemmälle jo. Hei, siinä on kala tuossa, varjo näkyy. Elikkä ei ole tuossa ihan rannassa, ei ole mitään. Katsotaan tätä tuulta nyt, että taas meinaa vähän niin kuin yltys. Tää kun mulla kääntää vähän tätä perää tuota aaltoa kohti, antaa tämän valua. Mikä siinä on? Oi, kuitenkin yksi aave. Yksi aave. Ihan. Hyvän kokoinen aave. Samaan koko lukkaa kuin se edellinen. Tuulta nosta. Mikäs se siellä on? Oho. Sehän melkein irtosi. Tuulen takia nyt aika nopeasti tätä hommaa tässä pyörittelemään. Ollaan vähän aloillaan täällä. Se irtosi ihan.
Mikäs siellä? Se on hauki. Että tässä syvemmällä olisi enemmän tätä tapahtumaa. Tuossa nuo verkot oli. Pääsääntöisesti nyt tuossa rantapenkalla. Ei se rauhoittanut tämä keli. Ei sattunut sade tähän kohdalle. Ja tämä on nyt aika hankala on tämä olosuhdekin. Siellä on vielä. Joo, ja hyvän kokoinen ahvi. Sekin. Tämä keli kyllä nyt niin hankala, että ei tässä ihan hirveästi ehdi näitä. Paikka. Joutuu kyllä ihan repimään vaan tuonne vastatuuleen. Se on niin kivikkoinen tämä ranta, että jos mä lähden tästä myötätuuleen toisesta päästä, niin se tarkoittaa sitä, että se ajautuu vene tänne rantaan ja se on tuo verkko kiinni tuossa kivissä. Vaan nostetaan verkot ylös ja sillä siisti. Tässä pääsee tuo aalto tulemaan nyt ihan niinku tavallaan maksimi kokoisena tähän paikkaan. Tässä vetämään vain. Muutenkin helpompi, kun se ottaa tuo perä vastaan tuo aallon. Se riski, että jos siellä on joku kala vähän löyhemmin kiinni, niin se saattaa irrota, mutta no, näissä olosuhteissa oikein on mitä tehdä. On tässä matalalla, että ei ollut semmoista ahvenmäärää, mitä ajattelin, että voisi olla, mutta toki hyviä ahvenia muutamia, että ei ole valittamista sen suhteen. Viimeinen verkko. Tästä
tästä sitten siirtymään pois onneksi. Siellä oli yksi isompi hauki. Ainut kala varmaan tähän paikkaan nyt. Joo, hiljaa. Ei yhtään ahventa ollut tässä. On kyllä ihan, mitä minun, olisiko sanoa, ihan ykköskalapaikkoja täällä. Tulee taas vähän isompi aalto sieltä. Ranta. Ihan huivalla maalla kahvipaussi.